mä haluaisin suositella erityisesti kahta suhteellisen uutta suomalaista tietokirjaa, jotka mun mielestä on sisällöltään poikkeuksellisenkin tärkeitä. Toinen on tämmöinen Ville Iivarisen kirja Raha, mitä se todella on ja mitä sen tulisi olla. Tämä on tärkeä kirja sikäli, koska tämä avaa aika hyvin sen, että raha ei oikeastaan ole mitään todellista, vaan se on pelkkä abstraktio, vaikka me kuvitellaan, että se on jotakin hirveän todellista. Raha on vaan systeemi, joka on ikään kuin luotu tyhjästä palvelemaan talouselämää ja siihen liittyvää taloudellista vaihtoa. Ja silloin, kun meidän rahajärjestelmä ei enää palvele taloutta, vaan toimii erilaisten velkakierteiden takia niin, että se alkaa lamauttaa taloutta, niin silloin meidän pitäisi muuttaa meidän rahajärjestelmä. Ja tämä on tärkeää myös sen takia, että jos me katsotaan, minkälaista politiikkaa meidän hallitus on tehnyt Suomessa, niin osa kaikista niistä uhrauksista, mitä se ihmisiltä toivoo, niin on ehkä ollut tarpeettomia. Toinen on tämmöinen kahden toimittajan Jera Hännisen ja Jyri Hännisen kirja Suomalainen velkakirja. Tämä taas on tärkeä sen takia, että Suomessa tämmöinen syvä köyhyys kasvaa ja syvenee tällä hetkellä pelottavalla vauhdilla. Tai meillä on yhä enemmän myös tämmöistä periytyvää köyhyyttä. Ja tämä tuo esille yhden semmoisen tekijän, joka on vaikuttaa tähän erittäin paljon ja saattaa jopa olla tärkein yksittäinen tekijä, mistä tämä johtuu. Ja tämä on semmoinen osa köyhyyttä syventäviä tekijöitä, joka olisi hirveän helppo poistaa, joka olisi mahdollista poistaa ilman mitään kustannuksia suomalaisille veronmaksajille tai meidän valtiolle, pelkästään vaan tarkentamalla lainsäädäntöä niin, että kohtuullistettaisiin erityisesti köyhiin ihmisiin kohdistuvia laskujen perintäkuluja. Koska tällä hetkellä meillä on sellainen tilanne, että Suomen köyhimmät ihmiset maksaa yhä isomman osan tuloistaan Ruotsin ja Norjan rikkaimmille ihmisille, jotka omistaa tämmöiset Lindorffin ja Intrum Justitian kaltaiset perintätoimistot, joita kaikki nykyään käyttää laskujen perimiseen.